toimenpiteitä. Iso ongelma on tietysti se, että finanssipolitiikassa ei ole varsinaista elvytysvaraa, jos halutaan pitää kiinni julkisen talouden sopeuttamisesta, millä on hyvät perusteet. Ja silloin täytyy koettaa katsoa menojen rakennetta, tulojen rakennetta ja niin sanottuja rakenteellisia uudistuksia, sääntelyyn liittyviä asioita aika laajalla pensselillä. Taloustutkijat toivovat budjettiriihestä päätöksiä, jotka parantaisivat työmarkkinoiden toimintaa. Tampereen yliopiston professorin Jukka Pirttilän mukaan esimerkiksi työn perässä muuttamista tulisi helpottaa. Jonkin verran ehkä syntyy sellaisia alueellisia kannusteloukkoja, jos työpaikkoja syntyy kasvukeskuksissa ja ihmisillä ei ole välttämättä sitten taloudellisesti kauhean kannattavaa muuttaa johtuen siitä, että asuntojen hinnat on kalliita kasvukeskuksissa ja niitä on vaikea saada myytyä omia asuntoja sitten syrjäseuduilla. Ratkaisuksi ekonomistit tarjoavat varainsiirtoveron höllennyksiä. Etlan Vesa Vihriälä. Ekonomistien keskuudessa aika paljon yhteisymmärrystä on tämä varainsiirtoveron keventäminen tai jopa poistaminen. Se helpottaisi asuntojen vaihtamista, lisäisi aktiviteettia asuntomarkkinoilla, helpottaisi työvoiman liikkuvuutta myöskin ja olisi ylipäätään hyvä taloudellisen toiminnan järkevä asuntopolitiikan kannalta. Sen rahoittaminen on tietysti sama kysymyksenä, koska siinä menetetään kuitenkin verotuloja ja ehkä yksi mahdollisuus olisi kiinteistöveron ottaminen entisestään. Hallitus on kesän aikana valmistellut uusia ehdotuksia työllisyyden parantamiseksi työministeri Jari Lindströmin johdolla. Yksityiskohdat on määrä lyödä lukkoon budjettiriihessä elo-syyskuun vaihteessa. Yhdysvalloissa sanasota Donald Trumpin